Tuuletusputken yläpää tulee tuoda katonharjon yläpuolelle niin, että tuulen turbulenssi ei haittaa tuulettamista. Suosittelemme, että tuuletusputki koteloidaan ja lämpöeristetään. Terkitään viemäriputken aukko lattiaan niin, että se voidaan sitten sahata auki. Eli viemärin pituus on kannesta lattiaan etäisyys plus 225 mm. Eli tästä sahataan viemäriputki poikki. Istumen ulkokuori työnnetään oikeamittaisen viemäriputken päälle. Oikea syvyys on 195 mm. Ja kiristetään ruuvimeisselillä. Molemminpuoliset reiät peitetään suojatulpalla. Ennen kuin viemäriputki painetaan paikalle ja sen ympärille laitetaan kuvan mukaisesti O-rengas, joka sitten tiivistää putken tähän kanteen. Istuimen pohjaan laitetaan täytemassaa, esimerkiksi silikoonia, ja se kiinnitetään lattiaan 3 ruuvilla. Istuimen on kiinnitetty kansi mukana olleiden ohjeiden mukaisesti. Istuimen sisäkuori laitetaan paikalleen. Ja ruuvataan kiinni 4 valkoisella ruuvilla. Lopuksi poistetaan päällä oleva suojakalvo. Kun viemäriputki on paikallaan, pyöritetään kompostisäiliötä ja tarkistetaan, että se on keskeisesti kanteen nähden.